Mitä tää oikein on, kun usein mieli on levoton, väsymystä jatkuvaa, jota unikaan ei korjaa. Jatkuvaa kireyttä, ärsyntymistä täysin ilman syytä, rintaa puristaa, epätietous ahdistaa. Ihan kaikkeen tää vaikuttaa, tuntuu et aina on varuillaan. On vaikeeta rauhoittua, välillä taas täysin lamaantuu. En meinaa jaksaa enää, vaikkei oo mulla mitään hätää. Kai mun pitäis jaksaa vaan, sitä kaikilta otetaan. Sussa ei mitään vikaa oo, tää juttu koskee sun hermostoa. Neuromieli sulle kertoo tän ja haluu sen sun ymmärtävän. Musiikilla neuromieli opastaa sut kohti hyvinvoinnin perustaa. Anna koko kehon kokea tää, sen mieli helposti ymmärtää. Turvavire nimi on hermoston, kuvatila oman mielen ja kehon. Siinä pystyt sä rauhoittumaan, tekee työtä ja oppimaan. Turvavireessä jos et oo, se vaikuttaa sun ihan koko kehoon. Kykyn olla itsesikaan, tekee vaikeeks palautua. Se saa sut vetäytyy ja helposti hermon kiristyy. Keho sulle viestittää, mitä mieli ei vielä näe. Sussa ei mitään vikaa oo, tää juttu koskee sun hermostoa. Neuromieli sulle kertoo tän ja haluu sen sun ymmärtävän. Musiikilla neuromieli opastaa sut kohti hyvinvoinnin perustaa. Anna koko kehon kokea tää, sen mieli helposti ymmärtää. Turvavire nimi on hermoston, kuvatila oman mielen ja kehon. Siinä pystyt sä rauhoittumaan, muiden kanssa myös olemaan. Musiikilla neuromieli opastaa sut kohti hyvinvoinnin perustaa. Anna koko kehon kokea tää, sen mieli helposti ymmärtää.